Silveriin. Nyt on Murty ja sanoi, että se on harjoitellut jossain kivyyksissä yksin ja nyt se näkee asioita, mitä muut ei näe, eli se on halluissa. Ja nyt alkaa matsi. Sitten löytyy 4 Pokemonia, 1 Gastly, 2 Haunteria ja 1 Gengar. Mä en ymmärrä, minkä takia ne puskee näin paljon näitä kantopokemoneja näille johtosaleille. Tälläkin olisi voinut olla Miss Magius tai Miss Dreavus tai jotain. Jotain niinku... Niinku Miss Magiushan on johtosta, niin minkä takia sille ei voinut olla sitä. No sillä oli äsken Gastly, joka lähti Yggdrasil. Ja nyt sillä on Haunter, joka lähtee Yggdrasil. Ja sieltä tulee leveli. Tää reissumies on tässä jakson lopussa varmaan 4 leveliä. Muuta tiimi isompi, kun mä yritän saada nyt se vaan kehitettyä mahdollisimman nopeasti, kun sen iloisuus kasvaa, kun sitä käyttää. Toivottavasti kohta kehittyy. Se käyttää Mean Lukin, että mä en pääse karkuun, mutta ei mun tarvikkaan. Mä otan sille Confuse Rain, ja jos mä oon leikannut sen matsin pois, missä mä oon oppinut ton, niin nyt ainakin tiedätte, että täällä on Confuse Rain. Ja nyt se yrittää käyttää Hypnosista. No, menee ohi. Laitetaan Bite. Se vie just tolleen sopivasti. Lukuun ottamatta sitä, että siellä on toi perro. Ja nytten se osuu itteensä. Joo. Elikkä nyt meni niin kuin vähän ristiin nää meidän taktiikan, että mun oli niin kuin idean lyhtäis niin kuin normaalisti sun muuta ja ton heittää noin tärsyttäviä iskuja, niin mä käytänkin tässä tätä. Ja nyt mä yritin jotenkin hienosti mindgamea sitä, kun mä tiesin, että se käyttää parannuskaman, mutta eihän tässä kohtaa peliä vielä mitään full restorea käytä, että sieltä olisi lähtenyt se Confuse pois, niin mä käytin äsken tos uutta Confusereita. Mutta ei se maksanut mulle kun sen, että mä otin yhden Shadow Ball hitin ja tää ei kuollu. Noin. Ai critical hit vielä ihan turha. Koskaan tulisi joku hyödyllinen critical hit. Ja saa ihan sairaaloisen paljon expaa ja sit tulee vielä yksi hunteri. Ja Morty tulee tuohon sanomaan, että ei tämä ole vielä ohi, että uskon, että pystyn siihen. No siltä vähän näyttää. Flinchataan se. Ja sanoo, että meillä on enemmän jotain. Mä itse asiassa kannan tuon sanakirjasta, mä unohdin nyt. Ei kun meillä on enemmän itse kurjaa kuin kellään muulla. No joo, onpas hyödyllistä. Wing Attack, Bite, voitto. Sellainen matsi. Mut joo oikeesti, tää tarvii jotain hienompi Pokemoneja. Kyllä siellä toi Haunter ja Gengar saa olla, mut ei se nyt niinku pelkästään noita samoja saa olla. Bla bla bla, saadaan sumumerkki tai joku muu vastaava. Ja nyt ei voi käyttää surfia matsin ulkopuolella. Ja saadaan TM30 Shadow Ball. Haamu-tyypin 80 base powerin isku, joka voi laskea special defensea. Ja nyt lähdettiin käymään centerissä, tos äiskä soitti ja se oli ostanut meille jotain huonoa vielä. Ja nyt täällä onkin rakettiryhmän kaveri täällä Dance Studio, kun mentiin käymään. He sanoi, että tanssit liian vakavasti, että tee vaikka näin. Ja sitten se rupee vetää tää barrea rollia tosta ja mä rypäsin ekaa kerralla, kun se yhtäänkin rupee vaan pyörimään ihan satanolla tossa. Niin nyt se, että kuka sinä oikein ole, että nyt otetaankin matsi. Ja nyt minä näytän ihan pahikselta, kun ottin sinua vastaan ja pakko lähteä äkkiä karkuun, etten alene arvoissa. Ja nyt toi kehuu hirveästi meitä ja me halutaan lähteä äkkiä pois, kun liikaa kehumisia. Niin silloin on vaan 12-levelinen koffing. Ja älyttömän surkee. Ja nyt saatiin se surfi. Mä opetin sen Quagsirelle, koska Quagsirelle on tulossa Waterfall, mutta Waterfallin saa samasta paikasta kuin missä on tää Move Deletere. Et siinä kohtaa mä vaan poistan ton surfi ja pistän tilalle sen Waterfallin. Lähdetään seuraavalle routelle. Täällä on jonkun, no 4 kouluttajaa varmaan täällä on tällaista. Lintukouluttaja, jolla on 3 Doduoa, näytetään tää ensimmäinen. Ja nyt näette, että tää lihamylly pääsi ekan kerran tekemään itekin jotain. Kun tää oppi tuolla Revengen tuolla salilla, eli siis
base power 60, ja jos tähän lyyään, niin sitten tää 120, elikkä kun me pamautettiin 120 base powerilta tohon, ja sinne meni. Noin. Sit joku soittaa täältä. Joey. Kehu, kuinka miehiin se on. Joo. Napataan White Apricornin mukaan. Ja sit lähtee Max Potioni mukaan. Ihme, että se on noin helpos paikas. Eitten täällä on Sailor, joka meni noin. Eitten, olikohan tää nimi Dana? Tais muuten olla. Ja tää antaa numeron, kun voitat sen. Joo, Last Dana. Sillä on Flappy. Ja se antaa numeron, kun sä voitat, ja sit se antaa aina välillä jotain hyviä kamoja. Ja jyrätään toi Revengellä. Aion critical hit tällä kertaa. Nyt on edes. No en tiiä. Ei varmaan ollut hyötyä nytkään. Ja sillä on vielä joku toinen. Itse asiassa sillä on vissi Psyduck. Se oli nähty jo. Bla bla bla. Ja nyt se sanoo oikein vielä, että jo, kaikki pojat antaa sille tavaroita, että haluanko me niitä. No oikeesti jos sä saa jotain meikkejä tai kukkii niiltä, niin mä en niinku... En mä välitä ottaa niitä. Täällä on Hoppip. Ja sen toinen muoto Skiploom, joka nyt se näyttää, että sillä on viikset. Ja sitten sillä on tollan... Niin se on tollain... pitkät viikset ja sitten sillä on Supra Headface tai jotain. Näyttää älyttömän oudolta. Nyt kun te näette ton jatkossa, se näyttää ihan älyttömän typerältä, kun mä sanoin ton. Ja täältä löytyy Raticate. Rattatan toinen muoto. 16 levelinen. Mä laitan siihen vaan Revengeen. Lähtee ykösellä. Noin. Täältä löytyy muistaakseni myös Magnemite tai jotain täältä ruohosta. Ja sitten tää kaveri haluaa kans numeron, kun se on joku Professor Oak fanboy, niin se haluaa puhua kaikista Oakin jutuista. Täällä on Mr. Mime, jolla on mielettömän hyvä special defense ja aika hyvä special attack, jos mä muistan oikein. Ja nyt se jostain syystä käyttää tollaista iskua, joka nostaa sen attackia. Ja sitten sen defense on huono, niin se lähtee yksellä. Ihan hauskan näköinen Pokemoni kuitenkin. En opiskellut tarpeeksi. No mä en oo opiskellut ollenkaan. Tai sitten tässä pelissä. Kun eihän tähän ehdäs mikään kouluun mennä, vaan lähdetään Pinsirin kanssa hyppimään metsään. Joo, totta kai kuuntelen uhkia. Ja tuolla aidan takana Rocklimbilla pääsee tonne, niin löytyy tavaraa näköjään. Ja täältä tulee Baoba, joka on ton Safarizonen omistaja. Hän sanoi, että se oli ennen Fushia Cities, mutta sitten rupesi kyllästyttää sen, niin se siirsi sen tänne Cyanwood Cityin, eli sinne saarikaupunkiin. Ja nyt me rekisteröitiin sen numero, että se voi soitella, kun sinne pääsee. Mielettömän siisti mesta, ja nyt se on vielä niin kuin enemmän muokattavissa. Tässä Harkoulussa Soulsilverissä Safarizonen käy nappaa parit itemit. PP up. Tää löytyy kolme kamaa täältä pellolla. Sitten seuraava. Ja ne on vissiin näköjään aina näitten tällaisten ruoho tollasten kohtien kohdalla aina noit tavarat. Ja Drain Punch. Taisi olla Base Power 60 Fighting-tyyppinen fyysiin isku ja se imee puolet siitä HP:stä itelleen, mitä se aiheuttaa. Napataan tosta Apricornin mukaan ja käydään tuolla talossa. Siellä on sairas miltankki, jolle täytyy syöttää vissiin 7 oranberryä. Mulla on niitä vaan 5, niin ei auttanut. Niin sitten voi ostaa tuolta Muumuu Milkkiä, joka oli Platinumis mielettömän kovas käytös. Että täytyy varmaan käydä viemässä ne loput sillä. Täällä oli uuteen Krabi. Tuollainen rapupokemoni, jolla on tosi hyvä attack. Tosi
hauska Pokemoni. Ja nyt tää oppi 20 levelisenä Brick Breakin. Siinä on hyvä isku. Taas saa mun näyttö. Pitää näköjään heilutella vähän tätä hiilet edes. Sitten tulee kaksi näitä tällaisia hullui heboi. Ja lähdetään käymään, kun mennään seuraavaan kaupunkiin Olivine Cityin. Ja täältä hyökkää Jaska ja selittää jotain, ettei se salijohtaja ollut tuolta, se nössöilee tuolla majakassa. Mutta mä sanoin valmiiksi, että ensi jaksossa lähdetään tutkimaan mistään ja sun muuta. Se on moro.